Kyllikki-hankkeen tavoitteena oli maaseudun palvelujen tuottaminen uudella tavalla. Painopistealueena kyläkoulujen ja kylätalojen käytön monipuolistaminen. Yhteistyössä kyläyhdistysten, kunnan ja muiden toimijoiden kanssa. Toinen osa-aluetavoite hankkeessa oli mobiilipalveluviestinnän kehittäminen ja testaaminen liittyen kylän sisäiseen tiedottamiseen. Kurhila, Hillilä, Asikkala. Vajaa 500 asukasta. Matkaa lähimpään taajamaan Vääksyyn noin 8 kilometriä ja Lahteen 33 kilometriä. Ala-asteella on oppilaita 59. Valtakunnallisesti arvokkaaksi luokiteltu kulttuurihistoriallinen maalaismaisema. Urajärvi, Asikkala. Noin 400 asukasta. Väkiluku kolminkertaistuu kesäisin. Matkaa lähimpään taajamaan Vääksyyn 15 kilometriä, Vierumäelle 10 kilometriä ja Lahteen 25 kilometriä. Ala-asteella on oppilaita 24. Urajärven kartano on suosittu matkailukohde. Lusi, Heinola. Noin 500 asukasta. Väkiluku kolminkertaistuu kesäisin. Matkaa Heinolan torille 11 kilometriä. Ala-asteella oppilaita 49. Moottoritie Helsinki-Lusi ja jo historiaan jääneet ruuhkat Heinolan Lusissa. Villähde, Nastola. Usean eri asuinalueen kylätaajamassa on asukkaita noin 4000. Matkaa Nastolaan 8 kilometriä ja Lahden keskustaan 9 kilometriä. Alueella 3 ala-astetta. Erstan, Villähteen ja Tapiolan. Kouluissa oppilaita yhteensä yli 500. Kylätoimisto. Kyläläisten kohtaamispaikka Pauvasta vaariin. Lappila, Kärkölä. Vajaa 600 asukasta. Matkaa Lahteen, Riihimäelle ja Mäntsälään 30 kilometriä, junalla tunnin välein Lahteen ja Helsinkiin. Ala-asteella oppilaita 45. Pohjoismaiden suurin raakatiilitehdas sijaitsee Lappilassa. Hankkeen toimenpiteenä suoritettiin ensimmäiseksi maakunnallinen kartoitus kyläkoulujen tilojen käytöstä. Hankkeessa tehtiin ideariihet kylittäin, palvelutarvekyselyt, joiden jälkeen kylittäin tehtiin toimenpidesuunnitelmat. Näiden seurauksena syntyi uudenlaisia tapoja toimia. Lusissa, Kurhila-Hillilässä ja Urajärvellä kyläläiset voivat käydä aterioimassa kyläkoululla kouluruokailun yhteydessä. Osallistuminen kouluruokailuun vaatii ennakkoilmoittautumisen. Ruokailun hinta on 4,5 eurosta 5 euroon. Määrällisesti ruokapalvelun käyttö ei ole ollut suurta, mutta sitäkin tärkeämpää esimerkiksi muutamalle omaishoitajana toimivalle tai yksin kotona asuvalle vanhukselle. Kodin ulkopuolella tapahtuva ruokailu sekä koululaisten ja muiden aikuisten läsnäolo antavat iloa ja voimaantumista normaaliin arkeen ja parantaa näiltä osin vanhusten elämänlaatua ja kotona selviytymistä. Me valitetaan aina, että on yksinäistä. Ja ymmärrätään se, kun mä täällä viikkotolkulla enkä ketään näe, niin musta se on hirveän hyvä, että on tämmöinen keskeytys. Mikä merkitys tällaisella Lusin palvelupäivällä on Lusin alueelle? Tämä tuo Lusin alueelle huomattavan paljon erilaisia palveluja, mitä täällä ei muuten ole. Eli ihmiset voivat käydä täällä koululla hierottavina, jalkahoidossa, verenpaineen mittauksessa, syömässä ja tapaamassa toisia ihmisiä. Täällä ei ole mitään semmoista yhteistä paikkaa, missä voisi muuten tavata ihmisiä. Miten tämä muu hyöty kaupungille tai kyläläisille tästä palvelupäivästä? Täällä on jumppapalvelu ja ruokahuolto, eli ne molemmat edesauttaa ihmisten kotona asumista ja siellä kotona viihtymistä. Kun ihmiset voi kotoa tulla tänne syömään kerran viikossa valmiiseen ruokapöytään, niin se ravitsemustaso jo se 1 kerta viikossa auttaa jonkun verran monipuolista hyvää ruokaa ja sitä tulee varmasti syötyä. Et huonomuistisetkin muistavat siinä seurassa sen ruoan syödä.
Ja sitten täällä on liikuntatuokio, mitä edesauttaa tasapainoaistia, eli lonkkamurtumien riski vähenee. Kaksi oikealle ja kaksi vasemmalle, koukistus ja oivennus. Miten Lusin kyläpalvelupäivä sai alkunsa? Meillähän oli se ideariihi tuossa jossain vaiheessa tässä Kyllikin tiimoilta ja mietittiin niitä palveluita, mitä meidän kylä kaipaisi ja niitä oli kyllä pitkä rivi. Mä muistan sitä ja siellähän oli paljon kyläläisiäkin silloin aikanaan, mutta että ruoka-asiasta oli silloin puhetta ja kysyntää ja meidän nykyinen rehtori, eli Salla Valdén, niin otti asian niin kuin oikein hoitaakseen ja me ollaan ainakin saatu näiltä vanhemmilta ihmisiltä erittäin positiivista palautetta. Miten Heinolan kaupunki on ollut mukana tämän palvelupäivän rakentamisessa? No ensinnäkin tietysti tämä koskettaa nyt kaikkien eniten kotipalvelupuolta ja siellä mahdollisesti niitä henkilöitä, eli se lähti näistä, joilla toimitetaan sitten ruokapalvelukuvioita kotiin. Mutta sitten myöskin tietysti tekninen toimi nyt sitten kuljetuksen osalta on mukana ja ruokapuoli sitten vielä, että ainakin nämä 3 tahoa on nyt toiminut tässä ihan aktiivisesti. Mitkä ovat kaupungin kokemukset tähän mennessä? Erinomaiset. Miten seurakunta on mukana rakentamassa Lusin palvelupäivää? Seurakunnasta vieraillaan palvelupäivässä noin kerran kuukaudessa ja tarvittaessa mitataan verenpainetta ja tässä järjestettiin semmoista lauluohjelmaa myös ja erilaista virkistymistä ja ihan hengellistä ohjelmaa myös tarvittaessa. Kivoja nämä päivät on, kun ne maalla ollaan niin hiljaisia muutenkin. Naapurissa ei käydä, kun ne jaksaa pitkät matkat. Monelta naapuria, mutta ei joka naapurissa ole käyty aina koskaan, vaikka on kylällä. Niin tänne kun vielä tuo ja autolle, niin tämä on joku sellainen lepohetki. Miten se päivä on mennyt? No kiitos, oikein mukavastihan se on mennyt. Täällä on seuraaja, täällä on kaikkea. Täällä on kaikki ihan kivaa, mitä täällä tulee vastaan. Täällä on kaiken näköistä aika monivivahteista, että on tapahtumia. Lasten ja ikäihmisten vuorovaikutus on tukenut myös koko kylän yhteisöllisyyden lisääntymistä. Palvelupäivän toteutus kyläkoululla vaatii vahvaa sitoutumista koulun henkilökunnalta ja aktiivista kasaanjuoksijaa kyläyhdistyksestä. Lisäksi vielä muuta toiminnan käynnistämiseen liittyvää tukea vaikkapa hankkeesta. Välttämätöntä on myös yhteistyö kunnan, yrittäjien ja alueen muiden toimijoiden kanssa. Palvelupäivä hyvään ikään ehtineille aloitettiin syksyllä 2007 myös Kurhilan koululla Asikkalassa. Päivä sai heti hyvän ja innostuneen vastaanoton. Aluksi on kokoonnuttu kerran kuukaudessa ja kävijöitä on ollut keskimäärin 13. Kyläyhdistyksellä on ollut vahva rooli toiminnan käynnistämisessä ja hankkeen päätyttyä toiminnan jatkuvuus on kyläyhdistyksen vastuulla. Villähteen kyläyhdistyksessä on vuoden aikana kannustettu asukkaita esittämään ideoita uusien harrastusmahdollisuuksien käynnistämiseen ja tässä sitä nyt ollaan. Kerhopyrähdys sai alkuunsa kylän papparaisista, jotka tulivat kyläyhdistykselle kyselemään paikkaa missä olla. Elämän koko kaari on esillä, eli aivan pienimmät kyläläiset pääsevät leikkitupavilskeeseen kokoontumaan rennon yhdessäolon merkeissä. Kuinka te äidit perustitte leikkitupavilskeen? Ensin keskusteltiin näistä omista haaveista ja sitten keksittiin, että koska kyläyhdistys on olemassa, niin kysyttiin sieltä päin tukea, että olisiko jotain paikkaa. Ja just nimenomaan kyläyhdistyksen tuella sitten tämä on mahdollista, eli he tarjosivat meille tilat. Oliko teitä iso porukka perustamassa? 3. Että sitä aika edelsi tietysti keskusteluja äitien kesken ja sitten me 3 ruvettiin vähän tarkemmin suunnittelemaan ja sitten taas kun toiminta alkoi, niin meitä oli 5 ja sitten 8 vapaaehtoista ja nyt taas meillä on siinä 10 hujakoilla vapaaehtoisia. Vilske toimii vapaaehtoisten äitien voimin, eli me ollaan niinku semmoinen keskenään ohjautuva porukka, joka
sähköpostilla laitamme toisimme juttuja ja sitten sen mukaan toimitaan. Ja meillä ei ole tavallaan semmoista ohjaajaa, eikä meillä ole mitään semmoista organisaatiota sen kummemmin, että me suunnitellaan keskenämme lähinnä sähköpostitse ja täällä tavatessa ja sitten toimitaan sen mukaan, että täällä käy välillä 2 äitiä lapsineen ja välillä 15 äitiä lapsineen, eli silloin leikkituvassa on noin 40 henkeä kerrallaansa viettämässä aikaa ja tutustumassa ja se on ollut hyvin tarpeellinen. Äidille sillä on paljonkin merkitystä, että monet kehuu justiin sitä, että ihanaa, että pääsee vaan vähän irti kotikuvioista ja toisten samanlaisten pariin, että no jos mä sanon sanalla vertaistuki, niin se on ihan hyvä. Se on lähinnä tykätty just, että on joku paikka mihin mennä, mutta missä ei tarvitse sen enempää sit niinku pinnistellä, että niin se on ollut tärkeää äideille. Mikä on mobiilipalvelu? No, niitä on kahdenlaisia. Että toisessa voidaan lähettää ryhmätekstiviestejä isolle joukolle ja toinen on sellainen tapaus, missä haetaan joku tieto omaan matkapuhelimeen. Miten yksittäinen kyläläinen voi hyötyä mobiilipalvelusta? No, yksittäiset kyläläiset voi alkaa tarjota omia palvelujaan siten, että niitä markkinoidaan myös matkapuhelinpalveluina. Eli toiset kyläläiset voi hakea näiden palveluntarjoajien yhteistietoa tekstiviestillä tai sitten kyläläiset voi myös käyttää tämmöistä ryhmätekstiviestiä näiden palvelujensa tiedottamiseen. Miten kyläyhteisö voi hyötyä tekstiviestipalvelusta? No, kyläyhteisöt pystyy tiedottamaan omista kokouksistaan tai kylän tapahtumistaan, tai esimerkiksi koulut voi tiedottaa oppilaiden vanhempia kouluun liittyvistä asioista, ja tällä tavalla tämä tekstiviestipalvelu tukee sitten tätä kylien yhteisöllistä tavoitetta ja näkökulmaa. Kokeilussa tekstiviestipalvelut olivat käytössä 5 kylässä lähes vuoden ajan. Pääasialliseksi käytötavaksi muodostui tiedotteiden lähettäminen yksisuuntaisena ryhmätekstiviestinä. Tekstiviestillä tiedottaminen koettiin hyväksi, helpoksi ja nopeaksi tavaksi tiedottaa kylän tapahtumista ja toiminnoista. Uutta kokeilussa oli viestien keskitetty lähettäminen. Tekstiviestien lähettämisen kyläyhdistys voi jatkossa rahoittaa vaikkapa viestin loppuun liitettävällä lyhyellä mainoksella. Myös Kurhilan koululla tekstiviestipalvelua kokeiltiin koulun ja kodin väliseen tiedottamiseen. Täydentävänä tiedottamismuotona se koettiin hyvin toimivaksi. Hankkeen avulla on tuotettu hyvinvointia maaseudulle. Esimerkiksi LUSin palvelupäivämallin myötä koko kylän yhteisöllisyys on parantunut. Nämä toiminnot ei olisi syntyneet ilman hanketta ja tukitoimia, ja positiivisinta on ollut se, että mallit ovat jääneet elämään hankkeen päätyttyä. Jatkossa on tärkeää, miten vapaaehtois- ja yhdistystoimintaa voitaisiin tukea, jotta toimintoja pystyttäisiin käynnistämään ja pyörittämään omalla painollaan. Ja miten tämän tyyppinen ennaltaehkäisevä toiminta saataisiin osaksi virallista toimintaa.